Joo, eli mulla olisi tässä tämmönen koneremontti käynnissä kevariin ja koneremontin yhteydessä yleensä vaihdetaan laakerit, niin ajattelin tehdä tämmöisen tutoriaalin, miten tämmöiset laakerit, missä on niinku tuo takapuoli on niinku tukossa, niin miten tämmöistä kuuluu niinku irrottaa. Oikeaoppisesti varmasti pitäisi hommata jonkun sortin ulosvetäjä tämmöiseen tuohon noin. Mutta kun mulla ei semmoista oo, niin mä nyt opetan tässä tämmöisen leipäkikan, millä tommosen laakeri saa ulos. Eli tähän tarvii oikean kokoisen pultin ja oikean kokoisen vasaran, että tuon saa pihalle tuolta. Ja pultti on sen kokoinen, että se menee tuohon reikään tolleen noin. Ei hirveästi ole liian pieni. Sitten tarvii jonkun verran leipää tähän. Tähän käy mikään vaan varmaan leipä, mutta tämmönen vaalea leipä käy hyvin. Ja aloittaa siitä, että pistetään tämmösiä rullia tänne laakeri sisälle. Mahdollisimman hyvin saa tuonne reikään ja sitten painetaan välissä tällä pultilla sitä sinne pohjalle noin. Sitten laitetaan taas lisää. Sitten voi käyttää jo vasaraa, kun se ei enää painamalla mene enempää. Eli tuosta koputettu. Ja tämä mekanismi perustuu nyt siihen, että kun se leipä hakataan sinne ja se ei pääse minnekään laajentumaan, niin sitten se painaa tuon laakerin tuolta pihalle. Tuohon keskelle noin ja hakataan sitä. Noin, nyt se on pohjassa. Sinne mahtuu taas lisää tuota leipää, niin pistää sitä sinne taas. Noin, painetaan tuota pultilla taas vähän sen. Noin. Ja voidaankin taas lyödä. Nyt näkee, että tuo laakeri rupeaa tulemaan ulos tuolta. Pistään tämä kamera tähän viereen, niin näette. Eli siinä kun lyö tuota laakeria, niin se alkaa tulemaan ulos. Ja tuota pulttia lyö. Sitä lisää. Varmaan nyt alkaa olemaan. Noin, se onkin jo melkein ulkona. Vähän sen vielä, niin sitten tulee pihalle. Ja kun se tulee tuolta ylöspäin koko ajan, niin sinne mahtuu enempi leipää, niin tää niin koko ajan tehostuu. Noin, nyt se tuli ulos. Tämä leipä jäi tuonne, laakeri lähti irti. Ja USA sitten painettua, sitten kun se on putsattu, sen saa hakattua paikalle. Hyvä.